kerros vähän, mitä HK Areenalla on uutta. No me ollaan saatu tänne uusi seisoma katsomo tänne. Et sanotaan, kyllä täällä aikaisemminkin seisomapaikkoja on ollut, mutta ne on ollut niinku kiertänyt näitä katsomoita. Mutta nyt me ollaan saatu tänne vihdoin ja viimein tällainen uusi yhtenäinen seisomalohko, jonne ihmisten on helppo tulla kannustamaan TPS. Näetkö tämän uudistuksen hyvänä? No kyllä mä oikeastaan hänen ensin sanotaan, että tämä on oikeastaan ainoita positiivisia asioita, mitä salkaudessa näen tällä hetkellä TPS:lle muutenkin. Että olisi muutenkin ollut kyllä hyvä juttu. Onko siellä parempi fiilis sitten kuin muualla katsomassa? Kyllä ehdottomasti, että ihan selvästi sen näkee, että väkeä tuli joka matsi enemmän, niin kyllä se varmasti muutkin on se huomannut, että siellä on parempi fiilis, että kyllähän siinä, kun itse pitää meteliä, niin se fiilis tarttuu ja siinä vieressä huomaa, että maalit tuntuu vaan paremmalta. Tässä nyt hiukan sairastuvalla on ollut pitkän aikaa, mutta miltä se peli näyttää tuolta katsomon suunnalta? No kyllä se niin paljon jännittää, että välillä tuntuu, että ei muista peli jälkeen pelistä mitään, mutta et aika ahdistavaa se on katsoa, mutta kyllä se ihan hyvältä näyttää, mutta nyt tarvitaan tosiaan voittoita alkukauden vähän takertelun jälkeen, mutta ihan hyvältä se näyttää se pelistä. Tuossa on nyt uusi VMP lanseeras uuden tämmöinen seisomakatsomon, miten oot mieltä tästä? Erittäin hyvä lanseeraus mun mielestä, että se tuo mun mielestä sitä meininkiä sinne, fanit on vähän tiiviimmin siellä ja saavat vähän hyppiä ja mitä hauskaa sieltä. Mun mielestä erittäin onnistunut tämän kauden idea sinne, mitä saivat aikaiseksi. Pitäisikö tämmöinen tehdä joka halliin sitten? No miksei, mun mielestä on ainakin tätä hallia meininkiä piristänyt ihan kummasti. Onko Tepsin meno muuten näyttänyt hyvältä? No kyllä mä tykkään, varsinkin nyt tietenkään ei ole pisteettelomassa saatu sitä irti vielä, mitä joukkueessa oikeasti on potentiaalia. Mutta kyllä meininki näyttää hyvältä ja uskon kyllä joukkueeseen.